Joo, nyt on tultu hämmöiseen paikkaan ja mennään tästä tähän. Tää on pukuhuone, miesten pukuhuone. Täältä voi vaihtaa uimahousut. Uimahousut vaihdetaan tässä päälle. Ja tällaista. Tää on aika hämyinen paikka, miesten pukuhuone. Ja mennään katsomaan tuohon laiturille. Sillain tähän laiturille sitten, mutta ei tehdä mitään täällä, vaan katsellaan. Tai me lähdetään tästä jatkamaan lenkkiä, mutta on yksi etappi, mihin mä tulin pysähtyä nyt ensiksi. Tostakin pääsee uimaan. Ja tällaista ja laiturin päästä pääsee uimaan. Tää vähän keikkuu tää laituri tästä. Tämmönen paikka täällä ja mä en tiedä mikä järvi tää on, ei sano mulle mitään mikä paikka tää on, mutta upean näköinen mesta, että pääsee sitten tostakin pulahtaan järveen sitten. Täytyis vaan joku kerta tulla vaikka tänne uimaankin, kattoo nyt kesällä. Joo, jatketaan matkaa täältä ja oh, jonkun lippalakki on jäänyt siihen. Joo, jatketaan tästä matkaa eteenpäin, tämmönen paikka. Tää on, täällä voi pelata tota sulkkista tai lentopalloa, mitä nyt haluu tuossa nurmikolla, vaikka frisbeitä heitellä ja tällaista. Tämmönen alue löytyy tästä ja en tiedä yhtä, yritin katsoa, että mikä tämän paikan nimi on. Ja tällaista ja matka jatkuu varmaan vähän matkaa vielä tänne päin. Mun on sitten, tai jos tää nyt kiertäisi sillä hienosti, että tulisin tietystä kohdasta pois, niin jatketaan ja tuossa luki, että alueella tallentava kameravalvonta. Onhan tässäkin tallentavaa kameravalvontaa tässä mullakin, mutta ei se mitään. Jatketaan matkaa ja kyllä löytyi niin upea mesta tossa, että huhhuh. Toi oli kyllä semmonen, olisi ollut jäänyt tohon hetkeksi, mutta en jaksanut jäädä sitten istuskeleen, mutta ei se sen enempää, niin ehkä vähän matkaa jatketaan, vähän matkaa vielä ja sitten lopetetaan lenkkeily tähän. Että ollaan mekin kävelty enemmän kuin laki sallii. Pitää säästää jalkoja vielä huomiseenkin, kun huomennakin liikutaan sinne Piltämän suuntaan, mutta onneksi mä autoilen sitten. Niin kun onneksi mä autoilen, niin ei tuu sitten tota niin hirveesti sitten käveltyä, kun autoilee onneksi. Joo. Katsotaas, missä sitä mennään. Mikähän tää on. Onkohan tuttua maisemaa tämä? Mitä kyltissä sanotaan? Mikäs tää oli? Tää oli tämä Rantalan sauna, uimaranta on siinä. Mennään vähän matkaa tähän suuntaan, että mitä täältä näkyy. Joo, mä jatkan lenkkiä ihan vähän matkaa eteenpäin ja sitten laitan pellipussia ja lähden hipsimään kotiin päin. Kyllä tässä on jo hyvin paikkoja tultu nähtyä, että uusia mestoja on nähty niin perkeleesti ja tällaista.
kyllä se tästä pikkuhiljaa. Joo, en mä laitan tästä pillipussiin ja varmaan tästä jo lopetan lenkkeilyn tähän ja alan hipsiin kotioon, ja mä en varmaan kuvaa kotimatkalla paljon ehkä mitään. Ja tällaista, niin ei muuta kuin näihin hämyisiin tunnelmiin voitais niinku tää lenkki lopettaa tästä, että mä eksy tänne mettään, että tiedän varmasti, että mistä mä pääsen kotiin, niin ei viitti mennä enempää, kuin jäädään tähän. Lenkki on tässä. Tässä oli lenkki tällä kertaa, ja katsotaan taas, mihin sitten seuraavalla kerralla päädytään. Niin joo, ei kun kotio päin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. No niin, se lenkki on nyt ohi. Lähdin kotiopäin käveleen takaisinpäin, ja tuossa missä äsken lopetettiin video, niin olin siinä ja kattelin tuossa Google Mapista, mitä se näyttää, missä mä olen. Niin siinä oli joku Tampereen Viskisepot. Sen niminen paikka se Google Maps näytti, ja joku, mä en muista sitä järven nimeä, mikä siinä oli, joku järvi siinä kanssa oli. Ja tämmönen aika omituista. Tällaista. Ai. Tää on kyllä nyt niin hieno. Nyt on kyllä semmonen, voin sanoa, että nyt on 5/5 tää mestä. Huhhuh. Jos ei olisi kylmä ilma, niin kävisin kyllä uimassakin tähän väliin vielä, mutta nyt on varmaan niin kylmää vettä, että Jaakko on jo heittänyt sen kylmän kiven tonne järveen, niin se on sitten jo tosi kylmää se vesi, eikä mun ole mitään uimavehkeitä mukanakaan. Ja sit pitäis varmaan saunaan suoraan siitä päästä, kun käy uimassa, mutta ei. Mulla on sen kummempaa, että mä jatkan tästä vielä kotiin, ja tää on varmaan joku 3-4 kilsan lenkki tulee niin kuin tänne suuntaan takaisin sitten, jos takaisin kun mennään, niin jos se on tohdasti, voi olla 3-4, niin sit se voi olla 10 ehkä lenkki, tai en tiedä tuleeko niin pitkä lenkki, mutta jonkunlainen lenkki tässä sitten tulee, niin tällaista. Joo, onko tässä se sanottu se, että mikä tää on? Oli. Tossahan se onkin. Tän järven nimi olikin Ruotasjärvikö tää oli, ja sitten tossa oli se Tampereen Viskisepot tässä. Tossa kohdassa on toi Ruotasjärvi, sitten tässä kohdassa oli Tampereen Viskisepot. Kyllä. Ja Rajala, Rantala, joo, info Rantala. Joo, ja sitten info tuolta. 2.7 kilsaa tää on ollut pitkä tää lenkki, mitä tää näyttäisi tästä, että Sääksjärven Rantalan ulkoilureitti. 2.7 on kilsa. Nyt mä oon tässä infopisteellä. Kun tää on tän Rantalan sauna ja tämä, niin nyt mä oon siinä etapissa. Joo, tää on se, kun tultiin sanottiin, että tää on, rasti on löydetty. Nyt on löydetty rasti, ja lähdetään tästä sitten hipsimään kotiin päin. Ja siinä on semmoinen 2.7, niin se tekee 4.7. Se on 14, se tekee 3 kilsaa. Tekeekö se nyt 3.2 kilsaa yhteensä, jos on 2.7, niin se on se. On yli 3 kilsaa tulee lenkkiä, niin ei muuta kuin mä jatkan matkaa, ja koupurostakin meinaa kohta akku loppua, mutta se näyttää nyt tyhjää akkua. Niin ei muuta kuin kuvattu on video, ja onko tää nyt 8. vai 9. klippi, videoklippi, niin ei muuta, niin tällaista oli tänä perjantaina kävely, ja katsellaan taas, koska kävellään seuraavan kerran, missä sitten mennäänkin. Ei muuta kuin nyt, kun on näin hyvä ulkoilma, niin nyt ulkoillaan. Ei muuta kuin siinä oli ulkoilu tältä kerralta, ja kotios sitten pelaileen Steamin pelejä, kun niitä nyt voi pelailla siinä pari päivää, voi testailla, niin yhtä mä testaan. Linja sellaista killer, mikä se oli, joku lattiamatto, ei kun mikähän skin, mä puhuin sitä, että killer
mikä hitto olikaan, mä oon sanonut sen nimen, mutta mä en muista, niin se oli ok, ei mikään, kovin hyvä peli, mutta ihan pelattava. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Lenkki oli nyt tässä.